Bismillahirrahmanirrahim, eli kysymys on enkeleistä ja djinneistä. Eli tietenkin me tiedetään, että Jumala ei ole luonut vain ihmiset, hän on luonut kaiken näköisiä olentoja. Ja kahdesta näistä kerrotaan meille Koranissa, että on muitakin, joista me emme tiedä. Mutta enkelit on ne, jotka on perimätietojen mukaan luotu valosta. Ja tietenkin Koran itse kertoo meille, kuinka djinnit on luotu tulesta. Ja ihminen tietenkin tomusta. Eli neillä on tiettyjä substantiivisia eroja. Enkelit ovat rajoitettuja vapaassa tahdossaan, ne voivat vain tehdä sen, mitä Jumala käskee, he eivät olla tottelematta häntä. Eli he on niin sanotusti ne Jumalan omistautuneet palvelijat, jotka toteuttaa Jumalan antamia tehtäviä. Djinneillä taas on vapaa tahto niin kuin ihmisillä ja he pystyvät olemaan hyviä tai pahoja. Ja niitä on sitten kaiken näköisiä. Jotkut menee paratiisiin, jotkut menee helvettiin. Enkeleillä on myös eri tasoja, vaikka ne ovat kaikki hyviä, niin ne on eri tasoisia. Jumala puhuu Koranissa enkeleiden siivistä, eli niillä on eri määrä siipiä. Tämä siipi yleensä on niiden mukaan kielikuva siitä, että niillä on eri tasoja. Eli korkeimmalla tasolla on arkienkelit, joilla on kaikista tärkeimmät tehtävät, niin kuin Gabriel, rauhalkoon hänelle, joka tuo ilmestyksen, niin kuin Israel, joka kerää sielut silloin, kun ihminen kuolee, niin kuin Israfil, joka puhaltaa torveen maailman lopussa ja tuomion päivän alussa ja näin poispäin. Sitten on myös kaiken näköisiä niin sanotusti jokapäiväisiä enkeleitä, jotka voivat hoitaa kaiken näköisiä tehtäviä, kuten esimerkiksi jokaisella ihmisellä on mukanaan 2 enkeliä, jotka taltioivat hänen hyviä tekoja ja pahoja tekoja, tai hoitavat kaiken näköisiä muita tehtäviä, tuoden siunauksia ja näin poispäin. Tietenkin näitä enkeleitä ihminen ei yleensä koskaan pysty näkemään. Kuten sanottiin, voi olla, että on myös muita olemassa olevia olentoja, joista meillä ei ole tietoa, mutta Korani puhuu